Vielä viimeiset minuutit tässä SIK pitää palloa tuolla omassa päässä. Ja vielä pääsisi PK vastahyökkäykseen. Nyt Veikkausliigan noustua ensimmäisellä kaudella tuli hopea ja viime kaudella siis sen mestaruus. Nyt rikotaan helposti siinä SIK. Ja vielä totta kai odotellaan hidastuksia lisää tuosta maalista, mutta on se sit Rodriguez aika rohkeasti siellä alimpana miehenä. Jonkinnäköistä ryhtiä, mutta ei missään nimessä. Pidempi jakso, kun vierasjoukkue pitää palloa ja pystyy palloa hallussaan pitämään, kunnes sitten IFK-puolustuslinja katkaisee, mutta katkaisee vain hetkeksi. Pallohallinta jälleen siellä heittämässä. Heittää laittaa tää suoraan tällä kertaa Dafalle, mutta Dafan purkusyöttö vasta menee myöskin vastustajalle ja näin pääsee Heimoselle. Heimonen tulee hyvin siitä keskeltä. Rodriguez. Näin Mus, joka ehdottomasti on ollut kyllä yksi tämän päivän pelihahmoja. Ehkä vielä tuossa ottelun ensimmäisellä puolella vielä enemmän kuin Pyry Soiri. Sitten tuossa 10 paikalla Jonas Vahtera ja piikissä 18 Andre Glennon. Saman tien Linan lähtee nousuun, pelaa siihen Xaf. Linan 9. ottelu. Ja niissäkin mukavasti maaleja syntynyt. Tosiaan siis viime kaudella KTP:n paras maalintekijä Veikkausliigassa 6 maalillaan. Pystyy myös pelaamaan hyökkäävämmässä. Ei pääse keskittämään, siihen pallon pääsee Linan. Saferi hienosti siinä kyllä lyhyillä syötöillä rikotaan tuo 4B. Mutta käydään nämä joukkueiden kokoonpanot siis läpi. Ja on pelannut Veikkausliigaa myös Hongassa. 2012 aikaisemmin pelannut Kupsin kasvatti. Pärästi pelaa vielä Boalle, joka rauhoittaa sitten Rodriguezille. Että kuitenkin varsin helpon näköisesti. Hyvä on kuitenkin tämä PK-pelän liuku ja näin tulee sitten jälleen PK. Täältä pääkatsomon puolelta tuo lumi on jo kaikonnut, mutta vielä tuolla niin sanotun aurinkokatsomon puolella sitä löytyy. Nyt on tilaa Linjaanilla. Linjaan laittaa Jammehilta puikot, siellä kuitenkin hämää. Se lupaa hyökkäystä lähtee virittelemään. Pennanen tulee vasenta laitaa. Haastaa Rodriguezia. Varsin yksin Pennanen kuitenkin tuolla vasemmalla on. Ja hyvin siinä Rodriguez. Pennaselta pallon sitten lopulta riistää ja hienot pyörähdykset. Pelaa siitä yhdellä kosketuksella sitten Lahtinen kaatuu ja siitä tulee antamaan tämän sivurajan heiton. Ihan hieno pelaaminen. Kun täällä edelleen 0-0, Kangaskolkka ei pääse palloon. Jälleen Rodriguez, siinä häneltä palloa. Aavistuksen vedon tolpan juuresta vasemmalta ohi. Asia, että tunnetta nähdään. Kovaa tullaan jälleen tähän tilanteeseen. Kokko kuitenkin tässä tilanteessa rikkoo. Lehtinen 19, Junesen Rahimi ja 20 Arttu Aromaa. Ja hyvää työtä on kyllä SIK:ssa tehnyt. Veikkausliigan noustua ensimmäisellä kaudella tuli hopea ja viime kaudella. Ja hyvin siinä puolustaa Kane. Ömer häviää tuon päin palloon ja palloon Tuko. Mateo nyt pahassa paikassa, tulee pallon menetys. Tuko ei pääse pelaa ylöspäin. Hienosti siinä Linan taistelee ja Voutilainen sitten tulee vielä jaloille. Hyvä pelaaja. Ja pre-seasonilla oli PK:lla näitä vahvimpia pelaajia. PK:lle 6. esiintyminen tämän kauden Veikkausliigassa. IFK Muarenhamn sekä PS Kemi OJK. 5 ja 14, 10 järjestelyjä hieman vaatii, mutta siihen on totuttu kunnen jälleen. Olisi hyvässä paikassa ja pahassa paikassa Pennanen pomputtaa. Korkea pallo. Linjaana vahvasti pelaa. Ehkä tuossa keskikentän keskellä voisi miehen. Pääpallo voittaa Linjaan. Villaboa, Mateo Mikes ja näppärästi